Nauhoitus. Hyvä. Tervetuloa. Katsotaan, mistä me puhutaan. Mistä me puhutaan tänään? Mitä ajattelette? Mistä me puhutaan tänään? Mitä ajattelette? Vuokrasopimus on oikealla, mun oikealla puolella. Okei. Okay. Joo. Ja... Eli sä oot sitä mieltä, että tää on vuokrasopimus, niinkö? Mm. Hyvä. Mitä hän tekee, jos tämä on vuokrasopimus? Joo, allekirjoittaa. Allekirjoittaa, okei. Okay. Kyllä, hyvä Ram. Joo. Mä voin kirjoittaa sulle. Hän allekirjoittaa. Kato, kuinka helppo sana on. Kato, alle ja sitten sana kirjoittaa. Kirjoittaa, okei. Okay. Joo. Hän alle kirjoittaa mitä? Vuokrasopimuksen. Kyllä, joo. Yksi sopimus. Mm. Joo, vuokrasopimuksen. Mm. Jeps. Okei. Okay. Kyllä, eli tänään me puhutaan. Mistä? Vuokramisesta. Jos tämä sana, vuokrasopimus, mistä me puhutaan tänään? Vuokrasopimuksesta. Kyllä, Sofia, kiitos. Vuokrasopimuksesta. Ehkä sua ei paljon kiinnosta tämä aihe, mutta me opiskellaan sanastoa suomeksi. Joo. Okei, okay, no niin. Elikkä kysyn nyt teiltä, onko sulla omistusasunto, Ram, vai asutko sä vuokralla? Olen vuokralainen. Okei. Okay. Joo, mä en omistaja. Hyvä, todella hyvä lause muuten. A very good sentence. Mä tykkään, mä oon vuokralainen, sä sanoit. Joo, vuokralainen. Joo, jatka. Mulla ei ole oma koti tai... Omistusasuntoa. Mm. Okay. Sana, mulla ei. Mulla ei ole. Joo. Omistusasuntoa. Omistusasuntoa, kyllä. Mm. Mm. Oma kotitalo, sulla myös se voi olla sulla vuokralla, Ram. Oma kotitalo. Mm-hmm. Koska mä asuin omakotitalossa, mutta se ei ole minun oma. Mä vuokrasin. Mä asuin vuokralla omakotitalossa. Mm-hmm. Joo, mm-hmm. Okei. Okay. Okay. Mutta omistusasunto, kyllä se on sun oma omistusasunto. Ei ole omistusasuntoa. Haluatko? Joo, tietysti. mutta nyt mulla ei ole rahaa. Vielä. Joo. Haluaisitko sä kerrostaloasunnon vai... Joo, kerrostaloasunnon on riitä tai tarpeeksi, koska okay. oma talo on tosi kallis. Joo, kerrostaloasunto riittäisi. Joo. Joo, riittäisi. Koska oma kotitalo on... On kallis tai okay. Ja, tosi kallis. Mm. Kuulepa. Kuulepa täällä Kemissä esimerkiksi. No ei toki, ei ole uusi. Ei ole uusi, mutta hyvän kuntoinen omakotitalo ja aika iso, 104 voi olla. Se maksaa 40 000 euroa. Onko se kallis hinta, Ram, ei. Sinusta? Ei, okay. ei, koska 104 Helsingissä. Kyllä. Joo, Helsingissä se, se maksaa noin 400 000 euroa.
Okei. Okay. Ei, täältä kyllä sinä saat tällä hinnalla. Mä kirjoitin, tämä on puhekieltä, euroa. Mä voin kirjoittaa myös kirjakielellä, että euroa. Joo. Olen ihan varma, että tällä hinnalla sä voit ostaa täältä. Joo. Esimerkiksi oma kotitalo. Tuu tänne. Joo. Okay. Tervetuloa ja sä voit ostaa ja sulla sitten oma kotitalo. Okei. Okay. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Eli tämä on mahdollista, Ram. Joo. Ihan tiedoksi. Joo, se on mahdollista ja edullinen maksaa. Edullisen. Kyllä. Joo, tämä on edullinen sinusta. Joo, edullinen oma kotitalo, kyllä. Hyvä. Vuokralainen, hyvin sanottu, mä tykkään. Ram, kysypä nyt vaikka Rouselta. Täällä on Rose. Mm-hmm. Samat kysymykset, mitä mä oon kysynyt sulta, Ram? Mä voin auttaa. Joo. Haluatko? Okei. Okay. Vai haluatko sä itse kysyä? Joo, mä yritän kysyä. Okei. Okay. Rose, oletko sinä omistaja? Mä luulen, että... Minulla ei ole omistossa asinto. Minä olen vuokralainen. Okei. Okay. Kato Ram, oletko sinä asunnon omistaja? Okay. Joo. Oletko asunnon omistaja? Asunnon, okei. Okay. Mä unohdin asunnon. Ei mitään. Oletko asunnon omistaja? Ja Rose sanoi ei. Joo, hän on vuokralainen. Rose, haluatko sä omistusasunnon? Joo, totta kai. Joo. Mutta ei nyt, koska ei ole rahaa. Okei. Okay. No raha, luulet sä, että pystyykö säästämään, että osta? Mitä? Joo, ehkä. Okei. Okay. Minusta se on mahdotonta. Impossible. Mahdotonta. En minä tiedä. On pakko ottaa asuntolaina. Koska nyt kaikki kallis ja on säästää vähän vaikea. Kyllä. Joo. Mutta sä mitä mieluummin? Ottaisitko sä sitten asuntolainan pankista vai säästäisitkö myöhemmin? Ehkä myöhemmin, ei okay. nyt. Okei, okay. Joo. Eli mieluummin sano, että säästäisit rahaa itse vai? Joo, ehkä myöhemmin, koska nyt mulla ei ole työtä. Okei, okay. Työtön saa. Joo, kyllä. Eli esimerkiksi ottaisin asunto. Mitä, Rose? Kun olen työssä. Joo, puhu. Ottaisin asunto. Ottaisin asuntolaina. Joo, kyllä. Kun minulla on työtä. Joo, ottaisin asuntolainan. Ehkä, kun mulla on työtä. Joo. Ehkä ottaisit. Tai sitten sä voisit säästää rahaa. Kyllä. Se riippuu palkasta. Joo. Riippuu. Minkälainen palkka on. Okei. Okay. Kiitos, Rose. Ja mä kysyn vaikka vielä. Ei nouse hinnan. Talon hinnan. Joo. Mä äsken olen bensa-asemalla. Ja... Mä ihmettelen joka kerta, että kuinka kallista bensa on. 50 € meni nyt ja mä voin ajaa vain 250 kilometriä bensa. Eli mä voin ajaa, eli 50 mä saan vain, ei viikoksi. Viikoksi ei riitä tämä.
Eli 50 ei riitä. Joo, eli viikko. Mun pitää noin 90, mä luulen, laittaa joka viikko, että mä voisin ajaa autoa normaalisti. Lasten harrastukset ja koulut, no ruokakaupat, kaikki. Joo, tämä hinta viikossa. Kauhea homma. Mitä? Todella iso. Joo. Joo. Kyllä. Onneksi mä en ole yksin, että kun mulla on se mies, avomies, joka auttaa mua ja mä autan häntä, että koska yksin ei pärjää. Mm. Joo, kyllä. Semmoista se on. Lilja, moikka. Moi. Moi. Lilja, asutko vuokralla? Ei. Minä asun omakotitalossa perheen kanssa. Joo, okei. Okay. Onko omistusasunto? Ei ole. Joo. Nyt mä en ymmärrä. Eli asutko vuokralla? Vuokra? Ei. Okei, okay, sitten sinulla on omistusasunto, onko? Joo. Okei, okay, kuka on omistaja? Kuka? Sinä vai sinun mies? Ei, minun äiti. Olen tosi nuori. Ahaa, okei. Okay. Saanko kysyä, minkä ikäinen sä olet? Hän on 5. Ei. Sinä? Saanko kysyä, että kuinka, joo, minkä ikäinen sä olet? Anteeksi. Olen 17 vuotta vanha. Niin kuin mun tyttö, vanhin tyttö. Hän huomenna täyttää 18 vuotta, mun vanhin tyttö. Joo. Joo. Okei. Okay. Eli sun äiti on omistaja. Joo. Joo. Omakotitalon omistaja. Kyllä. Omistaja. Joo. Kun sä oot jo aikuinen, haluaisitko omistusasunnon vai onko hyvä asua vuokralla, Lilja? Haluan omistusasuntoa. Okei, okay, hyvä. Haluan? Joo, yksi. Haluan. Haluan omistusasuntoa. Asunnon. Asunnon. Joo. Asunnon. Kyllä. Joo. Konkreettinen yksi asunto, kyllä. Yhden, joo, yksi. Haluan omistusasunnon. Tämä on objekti, object. Joo, yksi. Jos yksi, n. Joo, yksi, n. Omistus, yhden omistusasunnon, mutta ei tarvi sanoa yhden. Yhden. Joo, ei. Haluan omistusasunnon. Miksi, Lilja? Miksi? Joo. Minä haluan hetki. Minä hetki. Minä en halua olla vuokralainen. Okei. Koska en halua olla vuokralainen. Okei. Onko se huono asia, Lilja? No, mä ymmärrän kyllä sua tosi hyvin. Miksi? Joo. Se on vaikea selittää, mutta oma on oma. Yeah. Joo. Oma on oma. Kyllä. Haluan, koska en halua. No joo, annetaan olla. Hyvä lause on. Hyvin puhut, Lilja. Joo. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvä. Okei, mennään eteenpäin. Ja mitä vuokrasopimuksessa on? Mitä vuokrasopimuksessa on? Kuka osaa? Aloitetaan tästä ensimmäisestä sanasta. Tao,
Voisitko lukea tämän sanan? Tao? Joo. Kiitos. Vuokra antaja. Okei. Voisitko selittää, kuka on vuokran antaja ja mitä pitäisi olla työsopimuksessa, jos on tämä sana? Kerran. Vuokra antaja on se ihminen, joka antaa asunnon vuokralaiselle. Hyvä. Joo. Se ihminen, joka antaa asunnon. Minä kirjoitan vuokralle. Joo. Joo, vuokralle. Vuokralle, kyllä. Okei. Entä sitten vuokrasopimuksessa? Ja mitä pitää olla, mitä tulee olla, jos tämä sana? Joo, pitäisi vuokrasopimuksessa pitää olla vuokraantajan nimi tai jonka allekirjoitus. Okei, nimi, kato, etunimi, sukunimi, osoite, puhelinnumero. Joo. Mikä olisi yksi sana sitten? Ei noin paljon sanoja, vain yksi sana. Tieto. Hyvä. Yhteystiedot. Hyvä. Mitä? Kiitos. Yhteystiedot. Oh, yhteystieto, joo. Kyllä, Vera, kiitos ja Tao, kyllä. Yhdessä me pärjätään, kyllä. Okei. Okay. Eli kenen yhteystiedot pitäisi olla? Vuokraantaja. Hyvä. Ja vuokralaisen. Joo. Joo. Eli nyt tehdään lause. Vuokrasopimuksessa. Tao, pitää olla vuokraantaja. Okei, tai pitäisi olla, kyllä. Kyllä, pitää olla. Vuokraantaja yhteystiedot. Joo. Vuokranantajan yhteystiedot. Eli yhteystiedot, sanotko uudestaan, eli siis mitä tietoja, yhteystiedot? Esimerkiksi osoitteen, saanko puhelinnumeronsa, yhteys. Kyllä. Ja muuta tarvitsee. Mm. Kyllä, että voi ottaa yhteyttä. Joo. Vuokranantajan, kyllä. Sen puhelinnumero ja osoite ja etunimi, sukunimi tietenkin, kyllä. Kiitoksia. Kiitos sulle. Hyvä. Vera, no voisitko lukea tämän sanan? Vuokralainen. Joo. Kerro, kuka hän on, vuokralainen? Ihminen, joka saada asunnon. Ja, no. Ja mm-hmm. Maksaa. Mitä hän tekee? Okei, maksaa. Mitä hän maksaa, Vera? Mitä vuokralainen maksaa? Joka kuukausi? Kyllä, vuokran. Joo. Vuokran. Joo. Se ihminen, joka maksaa vuokran. Joo, joka maksaa vuokran. Joka kuukausi. Joka kuukausi. Kenelle? Vuokraantajalle. Kyllä. Vuokraantajalle. Asutko sä vuokralla, Perä? On. Okei. Asun vuokraja. Onko sulla hyvä vuokraantaja? On. On. On mukava. Onko kallis vuokra? On. On kallis. Okay. Missä sä asut, Perä? Kuopiossa. Kuopiossa, okei. Okay. Asutko kerrostaloasunnossa vai? On, kerrostalossa. Mm. Kerrostalossa. Joo. Sä voit sanoa asun kerrostalossa tai kerrostaloasunnossa. Kerrostaloasunnossa asun. Joo, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Mitä sitten vuokrasopimuksessa pitää olla? Jos tämä sana, Vera, mitä pitää olla?
Vuokrasopimuksessa pitää olla vuokralaisen yhteistiedot. Kyllä, noin, on noin helppo vastaus, kyllä. Kyllä, vuokrasopimuksessa pitää olla vuokralaisen yhteystiedot. Joo, kiitoksia paljon. Vera, kiitos. Kiitos. Ja Sofia? Joo. Sofia? Joo. Voisitko lukea tämän ja voisitko selittää? Vuokrauskohde. Voisitko selittää, mitä se tarkoittaa? Minä luulen, että se on asunto, vuokrattu asunto. Se on vuokra-asunto, kyllä. Vuokrauskohde. Miksi noin vaikea sana nyt? Mitä ajattelet? Miksi mä kirjoitan? Se on virallinen sana. Kyllä. Missä se on tämä sana? Missä se on? Vuokrasopimuksessa. Kyllä. Siksi mä kirjoitin kyllä aivan oikein. Vuokrauskohde, eli se on asunto. Se on vuokra-asunto. Joo. Se on vuokra-asunto. Ja totta kai osoite. Vuokrasopimuksessa on vuokrauskohde osoite. Joo, kyllä. Sofia, voisitko lukea vielä tämän? Vuokraussuhteen kesto. Joo, vuokrasuhteen. Kato. Vuokrasuhteen kesto. Joo. Vuokrasuhde. Se on niin kuin parisuhde. Mies ja nainen. Mm-hmm. Mutta tämä on vuokrasuhde. Tämä on vuokranantaja ja vuokralainen. Mm-hmm. Vuokrasuhde. Kesto. Voisitko selittää? Kesto. Joo. Mitä aika. Ajattelet? Joo. Kuinka pitkä? Joo. Kiitos avusta. Vera, Sofia. Sofia. Mikä se on? Okei, sä et ole kuullut. Joo. No, Vera, auta. Voisitko auttaa Sofia? Vera. Kuinka pitkä voi olla asunto vuokralle? Kyllä, joo. Okay. Kuinka pitkä se kestää? Joo, kesto ei ole verbi, mutta kestää on verbi. Kuinka pitkän tämä vuokrasopimus on voimassa? Kyllä, no joo, sekin on totta. Aika. Kuinka pitkän aikaan, kyllä. Onko pituus? Sopiko siihen? Asut vuokra-asunnossa siis. Mitä? Tämä on? Pituus. Sopiko siihen? Kuinka? Pituus. Joo. Kuinka pituus ei ole tosi hyvä sana. Ei. Kesto on hyvä, mutta ei pituus, ei. Kesto. Jaksa. Kuinka pitkän vuokralainen... Esimerkiksi se on 2 vuotta tai 3 vuotta, niin että... Jakso voi olla. Jos ihan... Vuokralainen asuu. Missä? Kyllä, vuokra-asunnossa. Vuokrasopimuksen mukaan. Hyvä, Tatjana, kiitos paljon ja tervetuloa. Vuokra-asunnossa, vuokrasopimuksen... mukaan. Asutko vuokralla, Tatjana? Joo, mä asun rivitalossa. Rivitalo on vuokrassa. Joo, kyllä. Eli sä asut vuokralla. Sun perhe. Asutko perheessä kanssa? Joo. Joo, okei. Okay. Ja jos mä saan kysyä, jos et halua, ei tarvi vastata, mutta onko teillä... Kuinka pitkä se, onko teillä määräaikainen? Ei, se on vakituinen. Ei. Toistaiseksi voimassa oleva. Joo. Kyllä, okei. Okay. Hyvä juttu, ehkä. Onko se hyvä, että toistaiseksi voimassa oleva?
Tatjana. Joo, mutta joo, mutta tarvitsee muistaa, että meidän täytyy kirjoittaa kirje vuokranantajalle ajoissa, jos me haluamme muuttaa. Muuttaa. Kyllä, kyllä. Ei, pitää. En voi muuttaa huomenna. Ei. Koska on olemassa irti sanomisaika. Niin kuin sä olet töissä. Joo, ja et jaksa enää, tai sulla on uusi työpaikka. Se on sama juttu, irtisanomisaika. Joo, myös tässä asiassa. Et sinä voi sanoa, että no niin, heippa, kiitos. Huomenna lähden. Joo, aivan oikein, Tatjana, kiitoksia, kyllä. Sofia, ymmärrätkö nyt tämän kesto? Joo, nyt ymmärrän. Joo. Eli kuinka pitkä vuokralainen asuu vuokra-asunnossa vuokrasopimuksen mukaan? Kyllä, joo. Ja tämä se on vuokrasuhde, eli teillä on sopimus. Mm-hmm. Kyllä. Okei. Okay. Nyt mä unohdin, että asutko sä vuokralla, Sofia? Vai onko sulla omistus? Asun perheen kanssa talossa. Okay. Kerrostalossa, rivitalossa? Joo, kerrostalossa. Okei. Okay. Ja sun vanhemmat omistaa, vai? Joo. Okei, okay, omistaa asunnon. Kyllä, kyllä. Kuinka vanha sä olet, Sofi? 18. 18, kyllä, kyllä. Täysi-ikäinen. Joo. Joo, mun tyttö huomenna myös täysi-ikäinen, kyllä. Hyvä, hyvä. Haluaisitko sä muuttaa, Sofia, ja asua eri paikassa? Eli ei vanhempien kanssa, sun vanhempien kanssa, vaan yksin. Haluatko? Joo, minä haluaisin muuttaa, jos mulla on mahdollisuus. Okei. Okay. Oot sä töissä? Ei. Joo. Opiskelen ammattikoulussa. Ammattikoulussa, kyllä. Joo. Koska opiskelee Suomessa, jos asut Suomessa, saa kyllä tukea ja voi, eli on mahdollista kyllä asua erikseen. Mm-hmm. Joo, mun tyttö esimerkiksi, se ehkä haluaisi muuttaa. Joo, ja katsotaan, en minä tiedä, mutta en minä maksa. Ei minulla ole raha kyllä. Mm-hmm. En maksa mitään, että kyllä Kela auttaa sitten. Opintolaina. Joo. Tiedätkö, Sofia, mikä on opintolaina? Joo. Se on raha opiskeluun. Kyllä. Joo. Kun sä opiskelet, sä saat opintolainan. Joo, mutta sitten kun sä oot töissä, voit maksaa takaisin. Mm-hmm. Kyllä. Onko sulla? Ei. Ei. Kyllä. Asutko sä täällä Suomessa, Sofi? Ei, asun Venäjällä. Haluaisitko sä muuttaa tänne? Haluaisin. Mä en tiedä nyt. Okei, okay. Mutta sä puhut aika hyvin suomea. Sun ehkä kannattaa kokeilla hakea vaikka ammattikoulun. Musta tuntuu, että sä pääset kyllä opiskelemaan tänne, Sofia. Kun sun joo, kielitaitotaso on aika hyvä. Voi olla, että riittää tämä. Mm-hmm. Joo. Mutta olen opettellut suomea yksin ilman opettajia. Okei. Okay. Itsenäisesti kyllä. Olen opiskellut. Joo. Olen opetella, no joo, ilman opettaja, okei. Okay. On hyvä sanoa, että olen opiskellut itsenäisesti. Joo. Mm-hmm. Olen opiskellut suomen kieltä itsenäisesti koko ajan. Ja hyvin puhut. Kiitos. Hyvin, kyllä, ja selkeästi. Kuulostaa hyvältä, joo. Mm-hmm. Kyllä, hyvä. Ja selkeästi puhut, että mä ymmärrän kyllä jokaisen sanan, mitä sä puhut. Joo, hyvä.
Kiitos. Kiitos. Tosi mukava kuunnella sua ja sun suomen kieltä. Olka, moikka. Moikka. Moi. Voisitko lukea tämän? Asunnon käyttää tarkoitus. Joo. No mitä se tarkoittaa? Asunnon käyttö tarkoitus. Ehkä se on syy, joka vuokralainen asuu vuokra-asunnossa. Joo, eli mitä haluaa tehdä tässä asunnossa? Joo, miten käytät? Miten käytät tätä asuntoa? Haluatko asua tässä asunnossa vai? Haluatko ehkä vuokralainen asuu tai työskentelee vuokra-asunnossa tai okei. Okay. Joo, se voikin olla kyllä työpaikka. Miksi ei? Niin kuin työpaikka, mutta toisaalta silti sä asut vissiin. Mä en ole ihan varma, mutta yleensä vuokrat. Mitä varten sä vuokrat yleensä asunnon? Olka. Mikä on käyttötarkoitus? Mä luulen, että koska haluat asua asunnossa yleensä. Minkä? Yleensä käyttötarkoitus on asua. Joo. Mm-hmm. On. Joo, yleensä, mutta mä en tiedä. Voi olla, että joku voi olla ehkä. Anteeksi, missä kirjoita ehdotuksia, jos voi olla kissat tai koirat, voi tai ei tupakoita? Ei. Kyllä, on vuokrasopimuksessa. Ei tämä käyttötarkoitus, mutta järjestyssäännöt, se kuuluu tähän, Tatjana. Joo. Voiko olla kissa tai koira? Järjestyssäännöt, tämä. Joo. Onko lemmikkieläimet sallittu vai ei? Sitten tupakointi. Lapsetko? Onko sallittu? Lapset? En minä tiedä. Missä kirjoittavat asia, milloin maksaa? Joo. Esimerkiksi yksi kertaa kuukaudessa, viiden päivän. Joo, maksutiedot. Kyllä ne kaikki tiedot on samassa vuokrasopimuksessa. Ihan pieni hetki, kun meillä on vielä paljon kato, mutta mä luulen, että me jatketaan sitten. Joo. Me jatketaan sitten vielä. Ensi viikolla on pakko jatkaa. Emme ehdi. Käyttötarkoitus, eli miten sä haluat käyttää tätä asuntoa? Mitä sä haluat tehdä? Eli yleensä kyllä asua ja ehkä tehdä etätöitä tai ihan asua sun perheen kanssa. Eli tämä on käyttötarkoitus. Ymmärrättekö tämän sanan? Rose, Ram, Tatjana, Sofia, Olga. Kaikki. Tao. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Koska mennään eteenpäin. Emma? Moi. Emma? Terve. Terve. Minkä maalainen sä olet, jos saanko kysyä? Joo. Olen filippiniläinen. Okei. Okay. Oot sä ensimmäistä kertaa? Kyllä. Okei, tervetuloa. Joo. Kiitos. Missä asut? Asutko jo Suomessa? Joo. Okay. Asun Suomessa. Kyllä, kyllä. Vaasassa. Ja hyvin vissiin puhut kyllä. En ole varma. No aika hyvin mä voin sanoa heti. Joo, aika hyvin.
Emma, voisitko sä lukea tämän ja sitten tämän? Ja voisitko vähän selittää? Asunnon koko. Joo. Oliko se, että asunnon pitos, kuinka iso se oli, tai esimerkiksi makuhuone, keittiö, ja niin edelleen. Joo, okei. Okay. Eli sä hyvin sanoit, että kuinka iso asunto on. Eli neljä metriä. Hyvä. Kuinka monta neliötä, neliömetriä kyllä Tatjana. Ymmärrätkö Emma, neliötä? Joo. Okei, kuinka monta neliötä, missä? Tai asuntopetus, oliko? Pituus ei. Eli asunnossa on. Joo. Ei mitään stressiä, Emma. Ei ole. Joo, hyvä. Pysy rauhallisena kyllä se, mikä testi tai joo, koe. Kuinka monta neliötä asunnossa on? Ja sinä hyvin yksinkertaisesti sanoit, että kuinka iso asunto on. Se on tosi hyvä ja kaikki, jotka katsoo tätä videota, ymmärtää. Hyvä on. Nyt mä ymmärrän. Kyllä. Koska tämä voi olla vaikea neliö. Joo. Entä sun asunto, Emma? Kuinka iso se on? Se on 64 metriä. Neliötä. Joo, puhekielinen sana. Neliötä. 60. Asutko sä, onko sulla kaksio vai kolme? Kaksio. Okei. Okay. Joo, 60 neliötä, kaksia. Joo, mulla on kaksia. Kenen kanssa asut? Minun miehen kanssa. Okei, okay. Kyllä. Onko teillä, asutteko vuokralla vai omistus? Vuokralla. Joo, ja varmasti kallis vuokra. Ei tarvi sanoa kertaa, mutta joo, onko mutta kallis? En mä tiedä, koska joka vuosi vuokra nousee. Okei. Niin kuin kaikki hinnat nousee, mutta palkat pysyy samoin. Kyllä. Palkka pysyy. No, siksi mä sanon, että se on kallis. Se on kallempi kuin ennen. On. Kyllä. Hyvä. Eli kaikki ymmärtää asunnon koko. Se on vuokrasopimuksessa. Entä tämä sana seuraava, Emma? Järjestyssäännöt. Joo. Mitä sä ajattelet? Että ajattelen, että se on vuokranantaja ja vuokralainen sääntösopimus. Oliko? Joo. Eli tässä vuokrasopimuksessa on, voi olla, en ole ihan varma, mutta kyllä, esimerkiksi sulla on kissa, esimerkiksi, mutta vuokranantaja voi olla, että ehkä allerginen, Emma. Joo. Ja tämä kuuluu tähän järjestyssääntöihin. Mm-hmm. Ei saa olla kissa tai koira. Joo. Joo. Ymmärrätkö? Kyllä. Kyllä. Eli Onko lemmikkieläin sallittu? Onko ok vai ei? Joo. Järjestyssäännöt. Tai tupakointi. Joo. Tupakointi. Onko ok? No toivottavasti ei. En usko, että tupakointi on ok. Mm-hmm. Joo, ei saa. Eli, kato, mitä saa tehdä ja mitä ei. Mitä on sallittu ja mitä ei? Mitä on kielletty? Kyllä. Juuri noin. Järjestyssäännöt. Eli mitä on sallittu
Eli mitä on ok ja mitä ei ok yksinkertaisesti. Mitä on sallittu ja mitä ei. Ram, ymmärrätkö, onko ok? Joo. Esimerkiksi sallittu on, joo. Onko lemmikki, eläin, sallittu? Onko sulla lemmikkiä, Ram? Ei. Ei ole. Ei, joo. Entä Emma, onko sulla? Minulla ei ole. Okei. Okay. Haluatteko? Pari kissa. Tällä hetkellä en ole varma, koska okay. Se on iso vastuu. Kyllä, kyllä. Hyvä. Mä haluan lemmikin Intiassa, ei Suomessa. Miksi? Koska jos talvi tulee, sitten lemmikille tuntee kylmä. Voi olla hän myös muuten, mutta puhutaan siitä. Joskus toista kertaa, mutta jos se on kotona, miten niin kylmä? Siis mitä sä tarkoitat, Ram? Ulkona on kylmä, koska me päällämme hyvä vaatteita. Ram, odota, mä näytän sulle. Ja et. Ootapa hetkonen. Okay. Joo. Aha. No esimerkiksi. Mä kyllä en ihan ehkä ymmärrä, mutta miksi ei, jos on kylmä koiralla? Ootapa jotain tuommoista ehkä, en minä tiedä, kato. Joo, mä katsoin tämän, mutta mulla ei ole varma, että onko se tarpeeksi koiralle tai kissalle, koska they will shiver. Okay, I don't know how to say. Kato, Ram, ei tarvi olla koko ajan ulkona. Eli jos sulla, no se riippuu taas, onko sulla riittävän iso asunto. Minkälainen koira sulla on, jos on metsästyskoira esimerkiksi, ei se minusta viihdy sisällä, neljän seinän sisällä, että metsästyskoira ei tykkää sisällä olla, mutta minä en ole varma, onko se hyvä, mutta jos on oikein pakkasta, joo, se varma tekee hyvää sitten koiralle tämmöinen asu, talviasu tai syyspuku, en tiedä. Mutta kato, joku pieni koira tai kissa ei tarvi olla ulkona koko ajan. Se voi olla hyvin kotona, mutta kyllä. Mutta en minäkään haluaa. Mulle lapset riittää. Lapset riittää ja mä en vain jaksa suoraan sanoen, että koska se on, kuka sanoi, vastuu. Mä en muista nyt, oliko se Tatjana vai Olga, en muista, mutta, tai Emma sanoi. Joo. Emma, sen. Kyllä. Sinä olet oikeassa. Mitä pitää, jos on koira tai kissa? Tai muu lemmikki, mitä pitää? Sinun pitää viedä lemmikki ulkona ja ulkoiluttaa ruokkaa. Joo. Sitten terveys. Kyllä, hoitaa kunnolla. Joo. Jos on kipeänä lemmikki sitten eläinlääkärille heti, antaa ruokaa, ulkoiluttaa ja vaikka mitä, ja leikkeä, miksi ei? Joo, sinun täytyy antaa aika. Antaa aika, antaa huomiota, kyllä. Kyllä. Joo, koska
koska se ei ole mikään tuota, no kukka on myös kyllä tarvi hoitoa. Se ei ole mikään nukke. Doll, nukke. Tiedättekö? Nukke. Joo. Doll. Mä näytän, jos joku ei ymmärrä. No. Joo, nukke. Ei koira tai kissa tai joku muu lemmikki. Se ei ole mikään nukke. Tai ei se voi olla jossain koko ajan lelulaatikossa. Kyllä. Hoitoa tarvitaan. Ja paljon. Joo. Kiitos. Mutta me puhutaan jo lemmikkeistä teidän kanssa. Joo, ei vuokrasopimuksesta. Kyllä. Mä oon sitä mieltä, että jatketaan me sitten, koska on vielä paljon. Joo. Mistä me... Inna? Anteeksi. Onko... Amistaja... on voiko sano ei saa asui lasta kanssa. Mä en ole kuullut, koska pieni hetki, meillä on Tatjana myös täällä. Tatjana. Joo. Mitä mieltä olet? Inna kysyi, että minusta ei. Mä en ole kuullut. Joskus jos vuokraantaja on ominaisuus, tämä on valitettavasti. Mitä ominaisuus? Eli... esimerkiksi vuokra yritykseltä, okay. Mutta on vuokranantaja, joka on ihminen ja hänellä on oma talo tai asunto. Okay. Omistusasunto, okei, se omistaa asunto. Hänellä on oikein siisti asunnolla, okay. Ja hän ei halua, että lapset piirtävät seinällä tai tehdä jotain vielä. Ja hän on allerginen lapsille. Kyllä. Kuuletko, Inna? Ilmoituksessa on tämä asia. Eli lapset ei pääse. Joo. Ei lemmikkieläimeä eikä lapsia. Joo. Kuulitko, Ram, Inna? Rose, kuuletteko? Ei, anteeksi. Jos vuokranantaja on allerginen lapsille, sitten... Lapsille? Kyllä. Sitten tähän, eli ei vain lemmikkieläin, myös lapsi. Eli onko lapsi sallittu? Millainen allerginen lapsille? Eli no mä vitsailen, mutta vuokranantaja ei halua lapsia asuntoa. Ehkä huhtaa ja häiritsee lapsin. Tai sitten hänellä on tosi siisti, ehkä moderni, vasta remontoitu asunto. Joo, ja lapset, mitä lapset? Lapset voi piirtää joskus seinille, ja mitä lapset? Lapset. Mitä muuta huonoa? Vielä lapset antaa paljon ääniä. Kyllä. Esimerkiksi meillä oli asunto kerrostalossa. Ja naapurit sanovat, että lapset liian äänittäneet. Äänekkäitä. Koska me valitaan sitten riitalla. Okei. Eli Tatjana kyllä tietää. Joo. Mitä? Elikkä meteliä. Meteli, melu, ram. No joo. Joo. Jos on vaikka pari pientä lasta ja voi olla kyllä kauhea meteliä ja sitten naapurit ei tykkää tai en minä tiedä, mutta mä itse asiassa en ole kuullut koskaan kun tästä sinulla, asiasta. Kun sinulla on paljon lasta, sinulla on oma toinen ajatuksia. Kun naapurilla ei ole lasta, ajattelevat toisista. Joo, naapuri ei osaa ymmärtää sitten, jos hänellä ei ole lapsi. Kyllä. Kyllä. Kiitos, Tatjana. On hyvä tietää. Eli järjestyssäännöt. Onko lapset
sallittu vai ei. No niin, on hyvä tietää. Mä katson vielä netistä vähän googlaan. Katson, että kyllä, mutta mä luulen, että se pitää paikkansa. Ja Tatjana on oikeassa, kyllä. Joo. Se on harvoin, mutta okei, okei, okei. Joo. Kiitos. Ja vielä tämä voi olla suhtuinen ehdot. Ei kirjoita. Ahaa, ei ihan suullisesti, että joo. Joo, voi olla. Koska jos ihminen sanoo, että ei tarvitse lasta, se on vähän huono. Kyllä. Kyllä. Lohastuskistinja zakona. Okei, joo, eli ei, vuokrasopimuksessa ehkä ei ole tätä tietoa, joo, että ei lapsia asun vuokra-asuntoon, mutta suullisesti, eli se vuokranantaja voi siitä puhua vuokralaiselle, että ihan joo, tämmöinen ei-kirjallinen vai suullinen viesti, kyllä. Ymmärrättekö, Ram? Joo, kyllä. Kiitos. Mä luulen, että nyt lopetetaan ja jatketaan sitten ensi sunnuntaina vissin, kyllä. Onko pääsiäinen? Ei. Vai onko? Onko pääsiäinen? Perjantai, pitkä perjantai on pääsiäinen. Joo. Ehkä te voitte seurata sitten, katsotaan, me mietitään Marjan kanssa, milloin on seuraava tunti. Joo, ja se ilmoitus tulee, että milloin. Koska perjantaina ei voi olla, se on pitkä perjantai ja sitten ehkä lauantaina sitten. Sunnuntaina on pääsiäinen ja maanantaina pääsiäinen, 10. päivä, kyllä. Katsotaan. No worries, se kyllä se on sitten meillä tunti. Joo. Okay. Kiitos paljon. Kiitos paljon teille ja hyvää pääsiäistä. Kiitos. Kiitos samoin. Hyvää pääsiäistä. Toivottavasti mun poika paranee. Kiitos Tima samoin. Joo, nähdään. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Opettaja, milloin on